Kyllä minä jo lapsesta asti tiesin, että minusta tulee puutarhuri. Rakastin kaikkea vihreää jo ennen kuin opin kävelemään. Ja olen aina viihtynyt luonnon keskellä. Täällä saa ottaa rennosti sekä mieli lepää. Saatana. Jumalauta. Perkele. Jumalauta, saatana. Kuten vanha isäukkoni minulle sanoi. Maltti on valttia. Tässä työssä on tärkeää huomioida kasvien tarpeet. Ne tarvitsevat vettä ja auringonvaloa elääkseen. Luontoa täytyy kohdella rakkaudella. Kun sitä kohtelee hyvin, niin sieltä saattaa myös löytyä pieniä yllätyksiä. Mitäs tuolla on? Ei koskaan tule keksimään konetta, joka hoitaisi hommat näin tarkasti. En kyllä voisi kuvitella itseäni tekemässä mitään muuta työtä. Tunteella ja taidolla tehdään myös. Saatana, kuumaa. Tietysti. Hei, täällä alhaalla. Mikä sinä olet? Minä olen kukka, mutta en mikään ihan tavallinen kukka. Kuten olet varmaan huomannut, me kukat ei yleensä osata puhua. Tai tehdä oikeastaan mitään. Ennen minäkin olin kuin muut kukat. En tehnyt enkä tuntenut mitään. Muistan suuren valkoisen huoneen. En ollut yksin. Meitä oli monta. Meille tehtiin kivoja pikkukokeita. Paljon kokeita. Minä en ollut enää tavallinen kukka. Minusta tuli jotain suurta. Voi Jukran pujut. Kiltti puutarhurisetä. Voisitko tehdä vanhalle kukkaparalle palveluksen ja repiä nuo tuhmat rikkaruohot juuriltani? Ota tästä vähän. Ota nyt vähän. Ota nyt vähän. Perkele, en pysty tähän enää. Ne ovat vain ikäviä rikkaruohoja. Ne eivät ole mitään. Ne ovat roskaa. Kun rikkaruohot ovat poissa, koittaa meidän aika. Me nousemme vielä. Etsin kadonneet veljeni ja me kostamme. Ota minut suuhusi, puutarhuri. Haluan kehosi. Mutsi soitti, pitää tästä lähteä. Moro. Odota vielä hetki. Etka ei ole siitepölylle allerginen. En. Kuinka niin?
Tästä saat! Pau! Kylmästi testille! Hän nukkuu nyt kokkien kanssa. Käy. Mitäkö se käsi? Heitänkö vielä? Heitä nyt. Joo. Tää yllätään vitutti hyvältä. Tää on käynyt täällä koko ajan. Nyt tää näkyy kaikki. Ja käy. Mä näin. Kenkä on kyllä aika hasartista.